Niin, ja se on taas se aika kuukaudesta, kun päästään katsomaan, mikäs tämä on. Tässä todetaan, että nyt on kuukauden keput saapuneet. Ja ahaa, tästä ilmeisesti saadaan internetissä lukea noin maisto-ohjeet nykyään. Ennenhän ne tuli paperin muodossa, mutta katsotaanpa sitten, mitä täältä laatikosta löytyy. Granadilla, voi, tikkarihenkinen IPA, Joey IPA, Stellenbosch Brewingin. Joo. Ja tässä on myös sama kepua toinen pullo. Sitten onkin tölkki vuorossa näemmä, eli sieltä tuli Rhythm Stick. Tää on tää Woodstock Brewery. Näillähän oli tämmönen sarja, missä nää nimetään... Olikohan se näillä? Jollakin ainakin oli semmonen sarja, missä ne nimetään kitaroiden mukaan, mutta Rhythm Stick ei kieltämättä kuulosta kitaralta. Sitten täältä löytyy... Francis Foley Hoppi Lager. Mulla on semmonen fiilis, että tää on kyllä nyt aiemminkin tavattu juoma. Ja sitten Dark Warrior. No tämähän on kyllä ihan varmasti tuttu. Tää on nyt samoja oluita. Tää ennenkin vähän pettymys. Naked Mexican. Tätä taidettiin ostaa pullossa just, mutta siitä ei ole vielä videota. Ja sitten Island Blonde. No, tämäkin taitaa, en ole nyt varma, saattaa olla entuudestaan tuttu ollut. Ja toi on toi sama. Täällä vielä tuokin on nähty tossa jo ja tonne tikku. Ja toi saari ollut ja... Ja sitten tämä taistelija, niin siinähän noin nyt oli. Elikkä ainakin pari semmoista, mitä tästä keputilauksesta tullut jo, joten siinä mielessä vähän pettymys. Ja yksi ehkä, mikä muuten löytyy hyllystä, mutta eiköhän ihan maistelun arvoisia silti. Ja on siinä muutama uutuuskin.